1961 minusta tuli Bahai-yhteisön jäsen. Mulle kehkeytyi silloin semmoinen vakaumus, että jos uskonnossa ylipäänsä on jotain totuutta, niin se on kaikissa. Ja että riippuu niistä ihmisistä, että onko se uskonto hyvä vai paha. Mutta että sama totuus, sama Jumala kaikissa uskonnoissa. Mä otin rukouskirjan. Mulla oli kotona samaan aikaan marksilaisuutta käsittelevää kirjallisuutta ja semmoinen pieni esite, jossa oli sitten ne pääperiaatteet. Ja sitten mä lueskelin näitä, joku Bahai-esitekin oli siinä. Luin niitä rinnakkain ja katselin, että nämä on hyvin, hyvin samanlaisia yhteiskunnalliset ajatukset. Mutta että Bahai-uskossa on semmoinen henkinen puoli, joka puuttuu siitä marksilaisuudesta. Ja se rukouskirja paljasti sen, että Jumalakin on ihan uskottava. Se ei ole ihmisten luoma, vaan se on jotain kaikki tietävää, käsittämätöntä. Mä kysyin, että miten tullaan Bahaiksi? Ja nämä Bahait vastasivat, se on niin yksinkertaista. It's very simple, no ceremonies. Very, very simple, no ceremonies. Viikon kuluttua uudestaan, miten tullaan Bahaiksi? It's very, very simple, no ceremonies. Ja niin siinä sitten kävi, että vasta kun menin elokuun alussa Hollantiin kansainväliseen Bahai-kesäkouluun, niin siellä sitten mulle selvisi, miten Bahaiksi liitytään. Ei sillä ole väliä, mitä Baha'u'llah on sanonut. Jos hän on se, joka hän sanoo olevansa, jos hän on Jumalan sanansaattaja tälle aikakaudelle, niin silloin minä hyväksyn, mitä ikinä hän sanoo. Ja mä oon niin kiitollinen, että mä jouduin odottamaan tätä hetkeä ennen kuin mä liityin Bahaiksi. Koska jos mä olisin silloin aikaisemmin liittynyt, silloin kun mä koin, että mä oon nyt valmis, niin päällimmäisenä olivat yhteiskunnalliset opetukset ja toisella sijalla vasta kaikki, erityisesti tämä Baha'u'llahin asema ja Abdu'l-Bahan asema, koko tämä liittokysymys. Ja se kirkastui vasta sitten viimeisenä yönä siellä kesäkoulussa. Ja vaikka sen jälkeen on ollut kaiken näköisiä haasteita, myöskin uskon suhteen, niin tämä on ollut se pelastus, että Baha'u'llah on Jumalan sanansaattaja tälle päivälle. Ja kun minä tämän hyväksyn, niin kaikki muu on toissijaista. Monet ystävät, niin ne kiusaantui siitä, että minä olin valinnut tällaisen oudon uskonnon ja ylipäätään uskonnon. Mä olin hyvin avoin kuitenkin siitä, että minä olen Bahai ja halusin kertoa tietenkin siinä innossani kaikille asiasta. Ja suvulle se oli jonkunmoinen järkytys. Äiti sitten alkuun ajatteli, että no, tämä on nyt yksi niitä Maijan lukuisia kokeiluja, kun on niin monia asioita etsinyt ja kokeiluja. Ja sitten kun vuosien varrella pikkuhiljaa kävi ilmi, että mä olin aivan tosissani ja pysyäkseni tässä asiassa, niin hän kyllä arvosti sitä. Hän oikein syvästi niin kuin kunnioitti Bahai-uskoa, itsekin opiskeli sitä ja Greta Jankon kanssa nimenomaan. Greta kävi siellä Ivalossa. Mä olin erittäin uusi Bahai vuonna 1963 ja vielä uudempi vuonna 1962, jolloin valittiin Suomen ensimmäinen kansallinen henkinen neuvosto. Ja ennen kuin mä olin missään muissa tehtävissä Bahai-yhteisössä varsinaisesti ollut, niin mä olin kansallisen henkisen neuvoston jäsen. Sitten vuonna 1963 niin oli 2 suurta tapahtumaa. Oli yleismaailmallisen oikeusneuvoston vaali ja oli tämä kansainvälinen kongressi Lontoossa, ensimmäinen. Ja tämä kuva liittyy tietenkin siihen, että ollaan siellä Lontoossa
sen jälkeen, kun yleismaailmallinen oikeusneuvosto oli ensimmäisen kerran valittu, niin se oli kun olisi taakka nostettu harteilta. Ihmiset oli niin odottanut sitä, että saadaan tämä laitos perustetuksi ja tulee taas semmoinen täydellisen vakauden tila Baha'i-yhteisöön. Se oli 10-vuotisristiretken viimeisiä vuosia. Sen takia oli valtava into päällä, että kaikki ne tavoitteet, mitkä suojelija oli antanut uskolle, ne täytyy saavuttaa. Ja ei ollut niin kuin kysymystäkään, että ei asetettuja tavoitteita saavutettaisi. Me oltiin ristiretkeläisiä, me oltiin sotilaita Jumalan armeijassa ja meillä oli tietyt tavoitteet, jotka on välttämättä toteutettava. Todella systemaattisesti joka viikonloppu oltiin jossakin vetämässä projekteja yhdessä vaiheessa. Mä oon usein ajatellut sitä, että me oltiin niin päämäärätietoisia silloin ja niiden eteen niin kuin todella panostettiin. Ja mulle on jäänyt semmoinen mieli, että kaikki oli mukana siinä toiminnassa juuri näiden tavoitteiden toteuttamisessa. Ne oli Shogefendin antamia tavoitteita ja niistä ei tingitty. Se oli haasteellista työtä ja se oli vaan, että kun tavoitteeksi pantiin tämä, niin sen eteen tehtiin sitten valtavasti töitä ja ihmiset myöskin muutti uusille paikkakunnille. Et ihmiset oli niin kuin valmiit tekemään tämmöisiä henkilökohtaisia uhrauksia hyvin pitkälle palvellakseen uskoa, viedäkseen eteenpäin tämän yhteisön kehittymistä.